Tervetuloa taas Vessakin pariin. Ja muistatte varmaan tuossa kesällä, tai no onhan se kesä vieläkin, mutta siis tuossa heinäkuussa tehtiin videoita noista filmikuvaamisista. Meillä oli se Petri 7S filmikamera ja sitten oli se Minoltan XG1. Ja niihin hommattiin yksi rulla Pomapanin mustavalkofilmiä. Ja sitten sen Minoltan mukana tuli rulla Kodakin Color Plusaa muistaakseni. Vanhentunutta filmiä. Ja sitten mä ostin vielä tuoretta filmiä, sitä samaa Color Plusaa, vielä uuden rullan sitten. Niin jos se vanhentunut filmi on mennyt pilalle tai jotain, niin sitten on se uusi ainakin siihen mukaan. Niin nyt mä sain vihdoin ja viimein aikaiseksi, kun tultiin takaisin tänne etelään, niin kehitettyä nää. Tässä olisi nyt se yksi Pomapanin mustavalkorulla ja 2 rullaa värifilmiä kehitettynä negatiiveiksi. Ja nää ainakin äkkisiltään näytti onnistuneen ihan kivasti. Jotain, en tiedä näkyykö tässä. Siinä on Color Plusaa ja joo, tää on sitä uudempaa Color Plus-filmiä. Kyllä. Tunnistan kuvista sen hyvin. Otetaan toi tonne noin ja tässä on nyt sitä vanhentunutta Color Plusaa ja sen huomaa, tää on paljon, tää menee herkästi kerälle edelleenkin. On ollut siis pitkän aikaa siinä filmirullassakin kerällä toi, mutta joo. Äkkisiltään, no mä en tiedä. Tossa ehkä jotain näkyy. Täällä on siis ne kuvat niistä. Joo, täällä on ne kuvat niistä, kun kuvattiin se video filmikuvaamisesta siellä Jyväskylän satama-alueella, niin täällä on niitä kuvia. Hyvältä näyttää. En mä tiedä, värit voi olla vähän, mitenköhän tuo näyttää vähän no en tiedä. Niin. Saa nähdä, että miten mua vähän epäilyttää tää vanhentunut värifilmi, miten nää on onnistunut. Ja tässä on tää Pomapan mustavalkofilmi, millä kuvattiin sitä, miten mä saisin ton, että se heijasteisi. Tossa näkyy jotain, jos näkyy. Niin nää näyttää hyvältä. Ei se Petri ainakaan niin rikki ollut, etteikö näistä mitään saisi aikaiseksi, mutta kyllä täällä jotain näyttää olevan kelpo tavaraa. Mut joo, mä nohevana kundina otin sitten kuvalabraan vaan pelkkien negatiivien kehityksen. Ja ajattelin, että kyllähän mä nyt nää itse saan skannattua järkkärillä koneelle ja pystyn tekemään konversion sitten. Eli negatiiveista positiiveiksi. Ja joo. Mustavalkokuvat onnistui ihan hyvin. Laitetaan vaikka muutama esimerkki, mitä meihin testailee. Otin siis R5 digirungolla. Oliko mulla se 50-millinen Sigma Artti siinä kiinni. Ja otin siis, laitoin kännykään valkoisen sivun maksimivalaistukseen ja sitten laitoin pienen ilmaraon kautta siihen kännykän päälle tämän filmin ja otin sitten valokuvan siitä. No ei ihan sillä tavalla saa kunnon kuvaa.
Et ensinnäkään tää pitäisi saada tää filmi silleen tasan niinku suoraan ja sit suoraan se kamera, että se niinku ottaa sen niinku tasopinnasta kunnolla. Nää saa helposti sitten kuitenkin, kun laittaa Photoshopia ja kääntää siellä on ihan fotarin asetuksissa on suoraan invert, niin se kääntää sen positiiviksi ja sen jälkeen pitää vähän värejä säätää vielä, eli mä tein neutraaliksi sen värisäädön siinä ja sitten leveleistä tuodaan musta piste kohdalleen, että saa kontrastia ja sitten taas kirkkaat sävyt ylhäältä kohdalleen, niin saadaan hyvä valotus. Mut joo, nyt tässä on siis semmonen sitten, että se vähän ei olekaan niin, tai niinku se ei olekaan niin helppoa se digitaalinen skannaaminen tuolla järkkärillä ihan noin vaan. Mä huomasin ainakin, että mä tarviin jonkun taustavalon, hyvän taustavalon. Ja sit pitää hommata niitä filmipitimiä, että tämän filmin saa hyvin siihen niin kun pidikkeeseen, että se on suorana tasopintaan kameraan nähden, niin sit voisi onnistua. Ja tällä hetkellä se voi olla se kaikista edullisin vaihtoehto, että hommaa tosiaan jonkun valotaustan. Niin tähän myydään niitä semmosia, se on niin kuin tasainen taso, missä on niin kuin valo. Ja sitten joku filmipidike, siitä voisi ehkä saada, mutta mulla ei ole enää makrolinssiä. Makrolinssi olisi paras mahdollinen tähän, kun sä saat lähelle sitä ja saat niinku 1:1 elävän suurennuksen siitä. Niin en mä nyt osta mitään makrolinssiäkään tämän takia. No sit mä aloin selvittelemään skannereita. Mut mikä tahansa skanneri ei käy negatiiviskannaamiseen, joten meillä on nyt tässä semmonen pieni selvittely vielä, että miten me saadaan nämä sitten digitaalimuotoon, että voidaan tehdä uusi video ja näyttää teille näitä, että mitä kaikkea täältä tallentuu. Et se on vielä vähän niin kuin työn alla, joten joudut odottaa vielä hetken aikaa näitä kuvia niin kuin nähtäville. Mua kiinnostaa itteni ihan yhtä lailla että mitä näistä on tullut. Ja etenkin tästä näyttää, että tämä Petrin mustavalkofilmit on toiminut ihan hyvin. Niistä on tullut hyvää materiaali tuossa, mitä äkkiseltä pystyin katsoa jotenkuten. Mutta mua kiinnostaa tosi paljon nämä Minoltan filmit. Et toimiiko se Minolta hyvin, onko se valottunut hyvin, syväterävyydet kohdallaan. Et linssit on niinku filmitasoon oikealla etäisyydellä, että varmasti terävyys osuu. Niin joo. Ja sitten värifilmin konversio positiiviksi, värinegatiivin konversio positiiviksi, silleen, että värit on niinku kohdallaan. Niin se onkin sitten nähtävästi vähän hankalempi temppu. Mä sitä tossa yritin tosiaan Photoshopissa vähän kokeilla ja pääsin siihen pisteeseen, että siitä värikuvasta tulee hyvin vahvasti syaanin värinen. Mä laitan vaikka tohonkin jotain esimerkkejä, että näette sitten tekin, mitä mä ajan takaa tässä. Niin katsotaan. Joo, mut filmit on tässä. Ei tarvitsisi enää siis kun saada ne digitaaliseen muotoon, että saan teillekin nähtäville nämä. Niin jäädään sitä selvittelee ja miten saadaan se sitten toteutettua ja näin poispäin. Enköhän mä jotain keksi tähän näin. Tähän äkkisiltään tänään justiinsa hain näissä Kuvalabrasta noi filmit, niin sormet syyhyten äkkiä tulin kotiin ja ajattelin, että nyt katsotaan, otetaan tosta noin filmit auki ja äkkiä kameroilla kuvat ja se ei ollutkaan sitten ihan niin helppo temppu. Mut joo, semmonen vinkki sulle. Jos kuvaat filmillä, etkä ole vielä kehittänyt ensimmäisiäkään filmejä, niin kun viet johonkin Kuvalabraan filmin kehittämöön, osta se palvelu, että ne myös skannaa ne sulle ja lähettää tiedoston tai sitten jonkun linkin, mistä sä voit ladata ne.
pääset helpommalla ainakin heti alkuun. Mutta yksi, minkä mä voin vielä tähän loppuun puhua, niin tää fiilis. Tässä on fyysisiä, niin kuin nämä kuvat on fyysisiä. Nämä on tosi hieno fiilis tavallaan katsoo ihan fyysisesti näitä. Sulla on konkreettinen valokuva tässä filminä. Etenkin tälleen nykydigiaikana, kun kaikki on digitaalista ja helposti tavallaan kulutettavaa materiaalia, mediamateriaalia, niin mä ymmärrän kyllä, että tämä filmikuvaaminen on tulossa uudelleen ja millä tavalla se tavallaan niin kuin ihmisiin vetoaa. Mä huomaan itse, että mä kyllä tykkään tästä sen verran. Panostan kyllä itse jonkun verran näihin laitteisiin, että saan itse kehitettyä nämä filmit ja skannattua nämä filmit. Katsotaan vaan, että minkä verran saa oravan nahkaa laittaa riviin, että saa tarvittavat kalusteet. Tääkin on varmaan sitten semmonen, annat sille pikkusormen, niin se tosiaan vie tämän koko käden. Mut joo, jäädään odottelemaan näiden filmijuttujen kanssa sitä, että nämä saa digitaalimuotoon oikein konvertoitua ja nähdään sitten oikeasti minkälaisia tulee. Mua kiinnostaa just tämän Color Plus-filmin värisävymaailma. Niin, että se olisi kohdalla. Joo, tehdään silleen ja palataan taas seuraavassa.